kuvan tässä nyt ennen vaaleja kaikki 4 isoimman puolueen puheenjohtajat ja samaan tyyliin, että kaikille laittaa samanlaiset valot ja kuvataan samasta kulmasta, eli mahdollisimman neutraalisti ottamatta yhtään minkäännäköistä kantaa. Aha, eli siis. No niin, joo. Mikä sen ilmeen pitää olla? No ei ole mitään sellaista komiteaa tai stylistia, vaan kyllä tämä on aika pitkälti tietenkin semmoisen oman tyylin lopputulema, että enemmän sit mietitään kuvauksia sitä, että minkä värinen jakku laitetaan tai laitetaanko sinne neule tai jakku. Vähän voi vielä sitä leukaa. Yes. Mulla ei ole ulkopuolista apua tai stylistia tätä ulkoista imagoa rakentamassa. Mä pukeudun aina oikeastaan semmoisiin vaatteisiin, joissa viihdyn, jotka tuntuu omasta mielestä hyvältä. Pukeutuminen on osa persoonallisuutta ja on hyvä, että politiikassa persoonallisuus tulee pintaan. Mä oon ihan luomujutta, eli mainostoimistot ei mieti ulkoasua niin eikä myöskään pukeutumista, niin että päätökset siitä, mitä vaatteita käytän ja miltä näytän, on ihan omiani. Se on sellainen tavoite, että silmät auki ja suu kiinni. Kohta 14 vuotta johtaa. Pukeutumisen päätän itse. Ja jos neuvoja kaipaan ja tarvitsen, niin kysyn vaimolta. Näin se menee. Vaimo valitsi tänään krakan. Puvun valitsin itse ja paita on valkoinen. Siinä ei ollut paljon valitsemista tällä kertaa. Kyllä nämä itse tehdään ja vaimo on paras makutuomari.